Testataan tätäkin kameraa nyt sitten, perkele. Pahoittelu kiroilusta tähän. Jatkan tässä näin tehtävän tekoa. Mulla kyllä tää oli jo yli puolessa välissä, mutta päivitykset tuli ja vei tota noin, niin saveit, niin pitää aloittaa uudestaan. Ei siinä mitään, hyvä peli. GTA 4 siis kyseessä. Kyllä. Tätä on sinänsä uusi kamera, kun tää on kännykkäkamera, niin tää on sinänsä aina mukaan, niin kattoo millainen meininki on melske tästä. Mitä helvetti, joku soittaa mulle. Kyllä, tää on ihan jees kamera.